elämä on kovaa. Hei, on hyvä, että löysit. Kato, sun synttärit sulla. Sun vartalolla on tänään syntymäpäivä. Joo, vartalo. Onnea. Mä olen syntynyt Saksassa ja pääsyntynyt Belgiassa. Pari päivää myöhemmin. Hyvä saa se oli. No mutta. Mä toimin kätillä. Noniin. Elikkä hyvää onnea. Ollaan lautsille. Kaikki ottaa huolelliset. Huolelliset, joo. Huolelliset. Huolelliset, huolelliset. Okei, ihanaa, ihanaa. Ja sitten hei, ruvetaan nyhtämään pienokaisia. Noni. Kehto kinisee. Noni. Joo. Tässä on korkki siihen, ei ole sikoja. Ei olla. Ja alkoholi meni hukkais. Ja niin, sehän haittuu. Tässä iso kädessä. Tuu. Niin pitää juoda nopeasti, ettei haju. Ei ole lautumaa ennen ollut näin paljon. Apua, palttalon. Tiedetään, helvetti se. Ja Oopella virallinen avaaja. Kaikki on virallisia juojia kuitenkin. No niin. Pysä. Nopeus. Lautu mä kii. Mehän olemme tosiaan keskustestamenttiyhtyö. Ollaan me. Nopea ja ansiokas kirjakin yhtyö. Kerrankin tosiaan koko orkesteri on paikalla. Lautuma ei ole niellyt tussia tai kääntynyt matto. Eli tänään piiskaamme oikein kunnolla. Trassia ja lappamista. Niin. Masters of Spedhair. Masters of Spedhair. M-O-S-O. No niin, onko soittokunta? Pakko ottaa viinaa. Tukisiivu. Pakko ottaa viinaa, joo. Totta. No niin. Mä ootkin messissä. En vielä. Masters of Spedia Y-K-K-ne Pian legenda Spedia Pian Masters of Spedia Pian Masters of Spedia Yeah! Pian legenda Spedia Blast! Push! Kreatorille. Kyllä. Ja Maratti. No niin, Maratti terveiset.